Tervetuloa Tesomalle. Minä olen Hannu Majava Remax Centeristä. Tiesithän, että Remax on maailman suurin kiinteistön välitysketju. Seisomme nyt osoitteessa Kohmankaari 20. Meillä on takanani olevassa talossa myynnissä kolmannen kerroksen kolmio lasitetulla parvekkeella. Asunnon pinta-ala on 65,5 neliötä. Asunto on tällä hetkellä tyhjillään, joten voit muuttaa uuteen kotiin suoraan kaupoilta. Taloyhtiössä on kaikki suuret remontit tehty. Tesoman palvelut ovat loistavat. Uusi koulu sijaitsee muutaman 100 metrin etäisyydessä. Tesoman hyvinvointikeskukseen on matkaa alle kilometri. Sieltä löytyy muun muassa Suomen paras K-supermarket vuosimallia 2020. Liikuntaa voit harrastaa kattavasti. Läheltä löytyvät muun muassa liikuntahalli, jäähalli sekä uimahalli. Tesomajärven kuntorata on myös lähietäisyydellä. Tervetuloa asumaan palvelujen Tesomalle!